Jumalan rauhaa. Tämä Raamatun tutkistelu on järjestyksessä 28. galattalaiskirjeestä ja myöskin tämän kirjettä käsittelevän sarjan viimeinen. Teistä useilla on ollut intoa ja voimaa istua täällä näillä kaikilla tunneilla. Ja se on sangen kiitettävä saavutus, varsinkin siitä syystä, että kuunnella yhden miehen yksitoikkoista ääntä kokonaista 28 kertaa melkein tunnin kerrallaan, niin se on kyllä kunnioitettava yrityskin. Kaikiltahan se ei kävisi lainkaan päinsä. Tämä esillä ollut kirja on, niin kuin tämän tutkistelusarjan alussa sanoin, sellainen teos, jota on nimitetty kristillisen vapauden peruskirjaksi. Ja minulle henkilökohtaisesti tämä kristillinen vapaus, jonka perustajana ja pohjana ja kulmakivenä on sellainen oppi kuin vanhurskaus uskon kautta, on erittäin suuri merkityksellinen, sillä alun päättäen, kun tulin uskoon, se ei minulle selvinnyt siihen määrään asti, mitä se nyt on selvinnyt. Nytkään se ei tietenkään ole selvinnyt niin pitkälle kuin pitäisi selvitä, mutta kuitenkin tyydyttävästi. Alkujaan se ei selvinnyt, mutta kun se selvisi, ei eräitten yhteyksien tähden, lähinnä ensimmäisen Afrikan matkani aikana vuosina 1953 ja 1957, niin se sai aikaan minun sisäisessä maailmassani niin sanotun toisen vallankumouksen. Ja olen jälkeenpäin havainnut, että tämä evankeliumin ytimen käsittäminen, se on kristillisen mielenterveystyön tärkein kysymys, ja että nimenomaan suomalaisille se on vielä tärkeämpi kuin monille muille ihmisille, sillä meillä, jos kenellä on taipumus masennukseen, stressaantumiseen, itsemme ympärillä pyörimiseen ja kaikkeen sellaiseen, mikä sitten hidastaa meidän uskon kilvoitustamme ja toimintaamme Jumalan valtakunnan työssä. Sen tähden rohkenen toivoa, että nämä sinänsä vajavaiset esitykset olisivat olleet monia rohkaisemassa, ei ainoastaan tämän Raamatun kirjeen, vaan myöskin roomalaiskirjeen ja monien muiden apostolisten opetuskirjeiden tutkimisessa, sillä totta on, että se yltäkylläinen elämä, josta meidän Herramme Jeesus puhui, Johanneksen evankeliumin 10:10 sanoessaan, että hän on tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläinen, se on kuitenkin asia, joka on löydettävä. Se ei ole pelkästään joku kokemus ja sen jälkeen seuraava itsestään selviö, automatio, joka sitten vaikuttaisi, vaan se on oikean Raamatun opin käsittämisen kautta löydettävä olotila, joka sitten on enemmän tai vähemmän pysyvä. Jos se oikein iskostuu meidän henkeemme, niin siitä tulee pysyvä olotila, elämän taistojen keskelläkin koeteltu, joka kestää. Ja tästä syystä ajattelen, että nämä ajatukset, jotka hajanaisinakin esitettyinä, ovat paljolti puuttuvaisia ja sitten ovat myöskin sellaisia, että ihminen niitä hajanaisesti esittäessään ei itsekään ole niihin tyytyväinen, ne kuitenkin saattavat antaa kimmokkeita tämän asian syvällisempään tutkimiseen ja johtaa ahdistettuja sieluja sellaisille uuden elämän tasanteille, joista ei ihminen saattanut aikaisemmin aavistaa, vaikka oli kohta tullut uskoon. On nimittäin kaksi eri asiaa, kokea syntien anteeksi saaminen ja kokea jatkuva pysyvä lepo Kristuksessa. Vaikka ne ovat samaan asiaan kuuluvia, niin toinen niistä tulee yhtäkkiä silmän räpäyksessä uuden syntymän kokemuksen yhteydessä, nimittäin syntien anteeksi saaminen. Mutta Jeesus sanoi itse tästä levosta, oppikaa minusta, niin te löydätte levon sieluillenne. Tässä mielessä käymme nyt tutkistelemaan näitä viimeisiä jakeita galattalaiskirjeen 6. luvusta. Lukien ensin jakeen 15.
Sillä ei ympärileikkaus ole mitään, eikä ympärileikkaamattomuus vaan uusi luomus. Tällaisilla sanoilla suuri pakanain apostoli ja opettaja aloittaa tämän loppupäätelmänsä tässä tutkimuksessa, joka sen lyhykäisyydestä huolimatta sisältää paljon asiaa. Hän tahtoo sanoa ja erikoisesti panna vastakkain kaksi asiaa, niin kuin meidänkin tulee tehdä, säilyäksemme oikeilla linjoilla, nimittäin ulkonaisen ja sisäisen. Hän kävi erittäin lujalla kädellä niiden kimppuun, jotka luottivat uskonnon ulkonaiseen merkkiin, eli ympärileikkaukseen. Ja sanoi, että ei se mitään ole. Se oli melko hirvittävä lausunto, ottaen huomioon, että juutalaisten kansallinen isä Abraham oli saanut ympärileikkauksen merkin Jumalalta. Että tämä nimenomainen merkki oli Mooseksen laissa vahvistettu myöskin kaikille juutalaisille poikalapsille suoritettavaksi heidän 8 päivän iän saavutettuaan, niin nyt tämä pakanain apostoli sanoi, että ei se ole mitään. Onko tämä teidän systeeminne? Ja se oli kuitenkin ollut 2000 vuotta voimassa sen kansakunnan keskuudessa. Niin hän yhtäkkiä laukaisi, että ei se mitään ole. Mutta lisää siihen, ettei ympärileikkaamattomuuskaan puhuakseen kreikkalaisille ja kaikille muille, joilla ei ollut tämänkaltaista rituaalia tapaa. Hän sanoi, että ei silläkään mitään merkitystä ole, jos joku jättää itsensä ympärileikkaamatta. Sillä tämän asian ydin on muualla. Se on sisäisessä maailmassa. Ja se on nimeltään uusi luomus. Hän pani tämän ulkonaisen uskonnollisuuden vastapainoksi kokonaan uuden uskonnollisen olotilan, joka ihmisessä on lähtökohdassaan jo aikaan saanut sellaisen muutoksen, että häntä kutsutaan nimellä uusi luomus. Ajattelen niin, että suurin osa kuulijoistani on uusia luomuksia, ellei joku vielä ole, niin sinun pitää tulla sellaiseksi. Muutoin et peri taivasta. Ja meidän Herramme sanoi selvästi, että joka ei uudesti synny ylhäältä, hän ei ole näkevä taivasten valtakuntaa. Puhumattakaan sisälle pääsystä. Nämä asiat ovat erittäin selväpiirteiset. Eräässä toisessa kirjoituksessa, nimittäin roomalaiskirjeen 2. luvun lopussa, apostoli käsittelee ja asettaa vastakkain myöskin nämä samat kaksi asiaa. Jakeissa 28 ja 29, jotka kuuluvat näin. Sillä ei se ole juutalainen, joka vain ulkonaisesti on juutalainen, eikä ympärileikkaus se, joka ulkonaisesti lihassa tapahtuu, vaan se on juutalainen, joka sisällisesti on juutalainen. Ja oikea ympärileikkaus on sydämen ympärileikkaus hengessä, ei kirjaimessa, ja hän saa kiitoksensa ei ihmisiltä, vaan Jumalalta. Jos me käännämme tämän nykysuomelle ja sitä, mitä se tarkoittaa tässä kulttuuripiirissä, missä me olemme, niin meidän täytyy sanoa, että ei se ole kristitty, joka ulkonaisesti on kristitty. Vaan oikea kristitty on se, joka on sisäisesti kristitty. Ja siihen pitäisi jatkaa, että sisäisesti kristitty ei voi olla kukaan muu kuin uusi luomus. Ulkonaiseksi kristityksi voidaan kasvattaa. Ei ainoastaan muotojen noudattajaksi, vaan korkealla moraalisella tasollakin eläväksi ihmiseksi voidaan kristillisen kasvatuksen avulla ihminen ohjata. Ja tästä on olemassa erittäin hyviä malliesimerkkejä. Minä olen lapsuudessani kotikylässäni nähnyt lukuisia kunnioitettuja ihmisiä, jotka ovat kristillisen kasvatuksen tulosta olleet, mutta jälkeenpäin kun tämä salaisuus selvisi minulle, niin minä ihmettelen, että mahtoiko niistä kuka ja ketkä olla uusia luomuksia. On siis oikeastaan tarpeen tehdä nämä asiat sellaisiksi, että me tavallaan ne kärjistämme samalla tavalla kuin Uusi testamentti tekee. Asetamme ikään kuin itsemme ehdottoman totuuden eteen, ja myöskin silloin kun meiltä tiedustellaan uskomme perustetta, kaikki nekin, jotka sitä kyselevät, sillä millään muulla tavalla ei nykyaikainen ihminen edes selviä niin pitkälle, että älyäisi etsiä uuden syntymän kokemusta, Jumalan armon kokemusta.
Nythän on niin, että useat ihmiset ovat erittäin uskonnollisia ihmisiä, ja he nimenomaan haluavat, että on kristillistä kulttuuria. Hyviä ulkonaisia tapoja, juhlahumua, ja nyt kun alkaa taas tällainen jouluaika ja adventtiaika on jo alkanut, niin nyt on oikeastaan maineikasta olla sen verran kristitty, että vähän tulee tippa linssiin, kun joulukynttilät alkavat lepattaa. Että käydään arvokkaissa tilaisuuksissa, no sehän on kaunis, voidaan sanoa kansallinen ja uskonnollinen tapa. Mutta sellaisella tavalla ei ole mitään iäisyysarvoa, ellei näiden tapojen harrastajilla ole sisäistä elämää. Eli toisin sanoen, elleivät nämä ihmiset ole syntyneitä Jumalan hengestä. Mutta tietenkin on selvää, että hengestä syntymättömät ihmiset, jos alkavat toisiaan testailla, niin heidän täytyy testata ulkonaisen elämän ja kristillisen harrastuksen. Ja mukaisesti he eivät voi tätä asiaa arvostella sisäisellä tavalla siitä syystä, että he eivät ole itsekään sisällä. Sen tähden vain se, joka on hengestä syntynyt, hän pystyy näkemään tämän asian sisältä käsin. Eikä meistäkään kukaan ole tätä asiaa selkeästi nähnyt, millään tavalla selkeästi, ennen kuin saimme Jumalalta armon. Saimme armon tulla uusiksi luomuksiksi. Kun tällainen puhe pidetään, ja jos joku tämän uskoo, niin hän tulee kyllä vakuuttuneeksi, että niitä on sentään aika vähän uusia luomuksia, kun ajatellaan sitä, kuinka paljon on kristittyjä, niin sanottuja. Olisi muuten jännää tietää, kuinka paljon tässä kaupungissa muun muassa on uusia luomuksia. Ajattelen henkilökohtaisesti, että niitä varmaan on sielläkin, missä me emme arvele niitä olevan, ja voi olla, että heitä puuttuu aika paljon sieltäkin, missä me oletamme, että niitä on paljon. Mutta ei tarvita kuitenkaan kuin hetken kanssa käyminen, ehkä muutaman kerran toistuva, jonkun yksilön kanssa, niin heti alkaa selvitä, että onko tämä uusi luomus vai ei, sillä tämä on sellainen ihmeellinen heimo ja taivainen rotu, että se kavaltaa itsensä kielimurteellaan. Vaikka se käyttäisi vähän erilaisia uskonnollisia sanontoja, niin jos joku tosiaan on uudesti syntynyt, niin kovin kauan se ei voi piilotella, jos joudut hänen kanssaan samaan työpaikkaan, tai vaikkapa vain tapaatkin silloin tällöin. Tuollaiset hienot luonteet, ne kyllä eivät törmäile, ja ne voivat ikään kuin siellä pinnan alla vähän pitää itseään, koska pelkäävät, että heidät käsitetään väärin, tai käsitetään käännyttäjiksi, joka on pahamaineinen sana. Mutta kuitenkin se sieltä paljastuu. Ja usein voi olla niin, että jos joku on pyhässä hengessä, niin missä tahansa istut virastossa tai laitoksessa tai liikkeessä jonkun aikaa, pidemmän aikaa, niin hetken kuluttua, jos siellä on joku uusi luomus, niin joku sinun sisässäsi sanoo, että tuossa voi olla sukulainen. Riippuen tietysti sisäisestä valmiustilastasi. Apostoli käsitteli siis selvästi tätä asiaa. Ja tämä on se muutos, joka meissä tapahtuu. Tässä kirjeessähän nimittäin erittäin voimaperäisesti painotetaan sitä, mitä Kristus on tehnyt meidän puolestamme. Ja myöskin sitä, mitä hän tekee meidän kauttamme, kun hän Pyhän Hengen kautta synnyttää hengen hedelmää ja uusi elämä tuottaa satoa. Mutta tässä nimenomaan, tässä kohdassa, kun puhutaan uudesta luomuksesta, niin tässä ilmennetään sitä muutosta, mikä sinussa ja minussa tapahtui silloin, kun me tulimme uskoon. Sillä tämä meissä tapahtunut ihme on nimeltään uusi syntyminen. Sillä vain uuden syntymän kautta tullaan uusiksi luomuksiksi. Luonnollisen syntymän kautta tullaan vanhoiksi luomuksiksi. Aadamilaiseen sukuun synnytään sillä tavalla, taivaiseen sukuun synnytään sillä tavalla, että synnytään uusiksi luomuksiksi. Nyt tässä käsitellään siis tämän kaltaista ihmettä, joka on tapahtunut sinussa.
Kehoittaisin nyt, että ala kaivamaan sitä täältä, sillä voit kadottaa sen käsistäsi, jos kaivaat sitä täältä. Syystä, että sinun pitää uskoa, mitä tässä kirjassa sanotaan, ja kun sinä uskot sanan, niin kyllä sinä sen sitten ajoittain tunnetkin, että totta on, mitä poika puhuu. Mutta ne ovat kaksi eri näkökantaa. On ihmisiä, jotka tuijottavat niin lujaa itsensä, että ne eivät näe ainoastaan uuden luomuksen, vaan ne näkevät kuoret. Ja kun ne askaroivat vähän aikaa kuorien kanssa, niin uusi luomus karkaa niiden käsistä. Mutta jos asetat itsesi armon omistamiseen sillä tavalla kuin tämä kirja sanoo, ja uskot, niin kuin tapahtunut on, että sinä olet uusi luomus Kristuksessa, johon maisemat alkoivat selvitä. Sillä ne aina selviävät, kun katselemme häntä. Sitten kun katselemme itseämme, niin silloin ne hämärtyvät. Tosin meillä useilla ei ole niin kovin suurta vaikeutta tuijottaa itseämme, mutta meillä on suuri vaikeus tuijottaa niitä toisia. Ja tämä maisema pilaantuu silläkin tavalla erittäin tehokkaasti. Toisessa korintolaiskirjeessä 5:17, jota olen jollakin aikaisemmalla tunnilla jo siteerannut, täällä sanotaan, siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Katso, kaikki entinen on mennyt ja uusi on sijaan tullut. Erittäin radikaalinen lausunto. Ja olisi mitä onnellisin asia, jos olisi totta niin, että kaikki entinen on mennyt. Nyt kuitenkin on totta, ettei mennyt alennustilan ruumis. Synnit kyllä menivät. Vanha asema, joka meillä oli ennen kuin olimme synnin palvelijoita, se meni niin, että meidät siirrettiin sieltä voimallisen käden suojassa tähän uuteen kohtaan. Uusien luomusten valtakuntaan, joka on Kristuksen valtakunta. Me olemme hengessä siinä valtakunnassa. Nyt jo. Vaikka olemmekin tässä Kiverionkatu ykkösessä, niin ne, jotka ovat uusia luomuksia, niin ne on asetettu taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa. Valitettavasti me emme usein näe tätä muuta kuin väläyksen omaisesti, ja siitä johtuu meidän surkeutemme aika ajoittain. Kolossalaiskirjeen 3. luvussa apostoli mainitsee myöskin tämän asian jakeessa 11. Ja tässä ei ole kreikkalaista eikä juutalaista. Ei ympärileikkausta, eikä ympärileikkaamattomuutta, ei barbaaria, ei skyyttalaista, ei orjaa, ei vapaata, vaan kaikki ja kaikissa on Kristus. Tässä joukossa nimittäin. Tässä ei siis ole yhtään mitään eroa taivaan kannalta, on ihminen. Sitten niin kuin tässä puhutaan kreikkalaisista, sen aikaisen sivistysvaltion ja kulttuurin, helleenisen kulttuurin edustaja, tai juutalaisen uskonnollisuuden edustaja, entinen. Ja vaikka hän olisi barbaari, sillä nämä ihmiset, niin kreikkalaiset kuin juutalaisetkin, katsovat, että heidän kulttuuripiiriensä ulkopuolella on pelkkiä barbaareja. Niin kuin kiinalaiset ovat aina katsoneet ja vielä tänäänkin katsovat, että Kiinan rajojen ulkopuolella asuu barbaareja eri värisiä. Meillä tietenkin on tiettyä oikeutusta sen perusteella näin ajatella, että he olivat kansa, joka keksi kirjapainotaidon ja ruudin. Että heitä on enemmän kuin mitään muuta maailman kansaa, mutta he pitävät, että kaikki muut ovat barbaareja. Ja Etiopian herra kansa Amarin ja heimo, johon keisari Haile Selassie ja viimeinen hallitsija kuului, he katsoivat, että maailman huipulla on Amarinjat, sen jälkeen tulee valkoihoiset, sitten tulee intialaiset, sen jälkeen tulee arabit ja viimeisinä on afrikkalaiset. Jos te siis ajattelette, että kaikki afrikkalaiset ovat afrikkalaisia tai että he sillä kerskaavat, niin se kansa ei ainakaan ajatellut mitään hyvää afrikkalaisista. He pitivät afrikkalaisia aivan viimeisinä pohjassa, mutta he olivat maailman herrakansa. Mutta tällainen ilmoitus, joka tässä on, niin tämä on oikein meidän uudesti syntyneen luontomme ominaisuus. Me vähät välitämme kaikista tällaisesta, mihinkä maailma rakentaa. Meillä ei ole tämänkaltaista jaoittelua olemassakaan muuta kuin ihmisten mielissä silloin, kun he eksähtävät lihaan, sillä ei sillä ole mitään merkitystä, minkälaiset taustat sinulla ovat. Se on yhden tekevää Jumalan kannalta. Sinä olet nyt uusi luomus, sinä olet kokonaan uutta luomakuntaa. Ja tähän apostoli
halusi ikään kuin pysäyttää nämä kuulijansa, sillä muussa tapauksessahan hän olisi jättänytkin tämän kirjeensä jollain tavalla ikään kuin kesken. Mutta niin kuin mainitsin, niin tässä uuden luomuksen elämässä on kuitenkin sellaisia heikkoja kohtia, joihin hän sitten viittasi muun muassa Filippiläiskirjeen 3. luvun lopussa, sanoessaan näin: joka on muuttava meidän alennustilamme ruumiin kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi. Sama apostoli, joka opetti aivan selvästi, että se, joka jotakin merkitsee, on uusi luomus. Ja siitä lähtevä uuden tyyppinen hengen uskonto, joka ei ole enää uskontoa, vaan elämää Jumalassa. Niin vaikka hän sanoi, että kaikki entinen on mennyt näiden kohdalla, niin hän sanoo kuitenkin, että nämä asuvat vielä alennustilan ruumiissa, jonka me kyllä erittäin hyvin tunnemme aika ajoittain, sillä varsinkin kun nämä asunnot alkavat vanhentua, niin välillä on purkumiehiä katolla ja välillä käydään nurkkiin käsiksi. Me tiedämme, kun remonttimiehet kolistelevat nurkilla, että tämä taitaa olla sellainen mökki, että tämä lopulta sittenkin puretaan tykkänään. Siitä syystä tätä sanotaankin, että se on alennustilan ruumis. Se, joka vielä on elämänsä kunnossa ja voimissaan, se ei näistä kolistelijoista tiedä mitään, paitsi sitten siinä tapauksessa, että on varhaisessa vaiheessa joutunut tällä tavalla kolistelun kohteeksi. Mutta me tiedämme syvästi, että tämä on alennustilan ruumis. Kun siis ihmisestä tulee uusi luomus, niin tässä kotelossa alkaa kehitys. Tapahtumasarja, tämä uusi luomus alkaa kasvaa niin kuin pikkulapsi kasvaa ja kehkeytyä ja kehittyä. Sen tähden ei koskaan ole oikeus vaatia uskovilta jotakin sellaista, että sanoo, että tee niin kuin minä teen ja ole niin kuin minä teen, sillä eihän 20-vuotias voi missään tapauksessa vaatia vuoden vanhalta, että sinun pitää olla huomenna niin kuin minä olen tänään. Olisi vallan hölmöä. Se on tietty tapahtumasarja, vaikka kohta hengen maailmassa onkin niin, että täällä ei kyllä päde nämä meidän aikamääritelmämme ja kalenterimme juuri, sillä jotkut kasvavat niin nopeasti, että luulisi, että se on jonkinlaista elefanttitautia, mutta sitten lähempi tarkastelu osoittaa, että nopeasti hengellisesti kasvaneet saattavat olla erittäin terveitä ja hitaasti kasvanut voi olla se hengellinen elefanttitautinen yhtä hyvin. Meidän tavalliset määritelmämme eivät täällä ollenkaan pädenne, joutuvat häpeään yhä uudestaan. Ei siis pidä ensinkään arvioida näitä asioita meidän aikamääritelmien mukaan. Tästä kehityksestä, joka meissä tapahtuu, hän sanoi tällä tavalla, tai oikeastaan toinen apostoli, nimittäin Pietari, toisessa kirjeessään. Tämän kirjeen ensimmäisessä jakeessa esitellessään näitä asioita, niin hän määritteli tätä kasvua tavalla, johon tänään mieleni kiintyi erikoisesti, jakeissa 2, 3 ja 4. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi. Yksistään tähän asti lukien me näimme selvästi, että hän puhui uskoville ihmisille ja sanoi, että tässä Raamatussa, pyhässä kirjassa olevat lupaukset ovat vaikutukseltaan sellaisia, että niiden kautta ihmiset uskovat, uudet luomukset tulevat osalliseksi jumalallisesta luonnosta. Tapahtuu siis sellainen kehitys, niin kuin perheessä saattaa käydä, että kun lapsi alkaa kasvaa, niin jonkun ajan ja vuoden kuluttua hänessä näkyy jommankumman vanhemman ominaisuuksia korostetummin. Ja hengellinen kasvu on luonteeltaan tällainen. Ne, jotka imaisevat itseensä ja uskossa sulauttavat itseensä jatkuvasti tämän pyhän kirjan lupauksia, ne muuttuvat. Ja niissä tulee ilmeiseksi jumalallinen luonto. Se on kyllä hidasta kasvua, mutta se on hänen tarkoituksensa. Ei siis pidä ajatella, että jos joku on Kristuksessa ja hän on uusi luomu, niin se pitää olla valmis. Hän on tullut sellaiseen paikkaan vaan, jossa kasvetaan. Ja siitä syystä Raamatun tutkiminen, rukoileminen,
Opetuskokouksissa oleminen ja yleensä näihin pyhiin asioihin paneutuminen elämämme tärkeimpänä asiana, se tulee ehdottomasti vuosien saatossa tuottamaan valtavan hyvän tuloksen. Se johtuu tämän siunatun sanan voimasta, sillä tässä sanassa on se muuttava voima. Sitä ei ole missään muualla kuin tässä sanassa. Toiminta esimerkiksi ei missään tapauksessa muuta ihmistä. Minä, joka joskus joudun puhumaan liian paljon, niin minä havaitsen, että kun ihminen väsyy, niin ei se pyhempi väsyessään olla, se on ärtyisempi. Ja näyttää siis siltä, että pyhältä vaikuttava toiminta voi saada ihmisen ärtyneeksi, kun taas puolestaan Raamatun sanaan tutustuminen, niin se pyhittää. Kun rauhassa tekee sen, tietysti ne, jotka ovat pinkoja ja haluavat nopeasti jumalallisen luonnon tulevan näkyviin, niin ovat hermoina lukiessaankin että, ja koettelevat, että jokuhan se nyt tehoaa. Ajattelin tänään tätä merkillistä systeemiä, joka tässä nyt on meneillään, sillä nyt nekin, jotka ovat uusia luomuksia ja ovat meidän keskuudestamme muuttaneet Herran lepoon, niin hekään eivät vielä ole saavuttaneet sitä, mikä saavuttaa pitää. Ei siis pidä erikoisemmin hermoilla sen kanssa, jos se meissä on kesken, sillä ei nekään vielä ole. Ilmestyskirjan 14. luvussa ja jakeessa 13 on tällainen sanonta, joka jollain tavalla selventää tätä asiaa. Ja minä kuulin äänen taivaasta sanovan, kirjoita autuaat ovat ne kuolleet, jotka Herrassa kuolevat, tästä edes totisesti sanoo henki, he saavat levätä vaivoistaan. Ja heidän tekonsa seuraavat heitä. Levätä. On oikein syytä pysähtyä tähän asiaan levätä. Mitä varten ne lepäävät? Mistä syystä ne lepäävät? Eikö taivaassa ole sellainen täydellisyys, että eihän siellä kukaan lepä? Siellähän lauletaan, soitetaan kitaroita ja harppuja ja ylistetään ja veisataan, suoritetaan pappispalvelustehtävää. Mennään sisälle Jumalan iankaikkiseen seikkailuun. Ei siellä kukaan lepä, kun ei kukaan ole vanha. Mutta tässä sanotaan, että he lepäävät. Minkä tähden? Koska nämä, joista puhutaan, ovat välitilassa. Nämä sielut, joista tässä puhutaan, tässä ilmestyskirjan kohdassa, eivät ole kokeneet vielä ruumiin ylösnousemusta, ja sen tähden, kun he eivät ole täydellisyyden tilassa, niin heidän pitää levätä. Ottaa vähän niin kuin englantilaiset sanovat, iisisti. Kun siis joku uskova kuolee, niin on täysin oikein sanoa, että hän meni Herran lepoon, sillä hän ei varsinaisesti ilmeisestikään pysty kovin paljon vielä tekemään muuta, ja hänet on ikään kuin kehotettu, että lepäilköön nyt toistaiseksi. Hebrealaiskirjeen 11. luku luo jonkinlaista valoa kahdessa viimeisessä jakeessaan tällaiseen merkilliseen asiaan, joka sietäisi kyllä perusteellisemmankin tutkimisen, mutta minä vain viittailen teille Raamattuun innostuneille ihmisille, niin saattepahan aihetta miettiä tulevan yön aikana. Jos sattuisi niin, että uni pakenee, niin jos on hyvää miettimistä, niin silloin voi ylistää Jumalaa, että oli hyvä, ettei nukuttanut. Ja vaikka nämä kaikki uskon kautta olivat todistuksen saaneet, eivät he kuitenkaan saavuttaneet sitä, mikä oli luvattu. Sillä Jumala oli varannut meitä varten jotakin parempaa, etteivät he ilman meitä pääsisi täydellisyyteen. He siis lepäävät. Eivät lepäisi, jos olisivat päässeet täydellisyyteen, mutta heidän on nyt pakko vähän lepäillä, kun he eivät ole päässeet, ja Jumala ei laske heitä täydellisyyteen ilman meitä. Koska hän on näin päättänyt, niin tällä tavalla sen asian täytyy olla. En tiedä, mitä ne sitten arvelevat siitä asiasta. Mutta hyvä siellä on olla paratiisin virtojen äärellä ja lepäillä siellä ja odottaa tuota autuaalista päivää, että pääsevät täydellisyyteen meidän kanssa. Jumala on määrännyt, ettei teidän sovi etuilla ennen Kristuksen morsiusseurakuntaa, että pääsette vasta yhtä aikaa. Ja se tapaus, kun he pääsevät, se on ilmoitettu Roomalaiskirjeen 8. luvun jakeessa 23. Vaikkakaan nyt ei niin heistä puhuen, mutta erikoisesti meistä puhuen, sillä tässä on se täydellisyys.
Eikä ainoastaan se, vaan myös me, joilla on hengen esikoislahja. Mekin huokaamme sisimmässämme odottaen lapseksi ottamista meidän ruumiimme lunastusta. Tämä ruumiin lunastus, kun tämä alennustilan ruumis kokee lunastuksen voimaa, sen lunastuksen, jonka Jeesus verellään suoritti Golgatalla maksaessaan meistä täyden hinnan, kun se astuu voimaan ylösnousemuksen suurena päivänä, kun Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Silloin he, jotka lepäävät vaivoistaan, pääsevät täydellisyyteen. Kun he nyt ovat täydellisiä henkiä, sitten he saavat tähän sielu- ja henkiruumiiseensa kirkastetun ruumiin. Sitten ei niille enää kukaan sano, että levätkään alkaa laulaa varmaan ja pitää ihmeellistä Jumalan palvelusta ja toimimaan 1000-vuotisen valtakunnan hallintotehtävissä, mutta levätkööt siihen asti. Ennen karitsan häitä heillä on tämänkaltainen niin sanottu välitila. Kun monia ihmisiä vaivaa tämä asia, niin meidän on nähtävä tämä selvästi, että kun uuden syntymän hetkellä ihmisestä tulee uusi luomus, niin siitä alkaa sellainen kehitys- ja tapahtumasarja, joka johtaa täydellisyyteen vasta ruumiin lunastuksen päivänä, kun me tulemme Kristuksen kaltaisiksi. Silloin se on vasta valmis. Sen tähden siellä on miljoonia odottamassa, jotka eivät voi tulla täydellisyyteen, he vain lepäilevät. Olisi jännää kyllä nähdä paratiisin verhon tuolle puolelle, että millä tavalla ne lepäilevät ja kuinka hyvä niillä on hedelmäpuitten alla olla ja mitä kaikkea ne siellä tekevät niiden ihmeellisten virtojen äärellä. Kyllä siellä nytkin on varmaan mielenkiintoista, mutta mitä tuleekaan sitten, kun me lähdemme ja hekin pääsevät täydellisyyteen. No niin, tällainen on siis tämä Jumalan säätämä uuden luomuksen historia ja kehitys. Ja toivon sydämestäni, että tämä antaisi sinun sieluusi suuren rauhan, varsinkin sinulle, joka olet sellainen innollinen täydellisyyden tavoittelija, että se pitäisi olla kaikki nyt valmista. Lepää hengessäsi vaivoistasi, kyllä se tulee valmiiksi, mutta ei sinun touhullasi. Hän, joka tämän työn aloitti, niin hän sen on voimallinen päättämäänkin päiväänsä mennessä. Ei siihen paljon sinun apusi kyllä lisää, sillä kuka meistä Jumalan töitä koskaan edes alkanutkaan, vielä vähemmän niitä paikkailut. Me olemme vain saaneet armon, valtaisan armon ja ymmärryksen antautua hänen siunattuihin, haavoitettuihin käsiinsä, ja niissä on hyvä olla. Valtaisan hyvä olla. Nyt Paavali sanoi tällä tavalla 16. jakeessa, ja minä luen tämän suuren apostolin sanat omalle sielulleni ja myöskin sinun sielullesi. Sillä tässä hän puhuu sitten vallan suuren asian ja totuuden, jota ei voida edes ymmärtää ilman sitä, mitä tässä edellä on esitetty. Ja kaikille, jotka tämän säännön mukaan vaeltavat, kaikille heille rauha ja laupeus ja Jumalan Israelille. Kaikille niille vaan, jotka tämän säännön mukaan vaeltavat. Jos yrität jotakin muuta sääntöä, niin rauha on kaukana ja laupeus muuttuu kireydeksi. Mutta jos vaellat tämän säännön jälkeen, jonka tässä olen esittänyt, niin sinulla on rauha ja laupeus. Rauha Jumalaan päin, laupeus ihmisiin päin, koska sinä et ole vaatijan sauva kädessä, sillä vaatijan sauvan kantaja on kireä, mahdottoman kireä. Jopa puhuessaan kielilläkin sinusta tuntuu, että kun lopettaisi, että siinä on jotakin sellaista, niin kuin viulun kielet katkeaisivat. Mutta tämän ihmeellisen uuden luomuksen säännön mukaan vaeltavilla ihmisillä on rauha ja laupeus. Parantava hieno sisäinen olotila, kun ei siinä ole jännitystä mihinkään suuntaan. Se on kokonaan ja yksistään turvautumista Jumalan armoon Kristuksessa ja täydellistä luottamusta siihen, mitä hän on tehnyt, mitä hän paraillaan tekee ja minkä hän tulee itse täyttämään. Silloin siinä on rauha ja siinä on laupeus. Erittäin hyvin hän esitti tämän asian ja tämä on tarpeellista kaikkien uuden liiton pappien tietää. Ja tässä en ole miestä eikä naista ollenkaan, eikä ole juutalaista eikä kreikkalaista, on vaan Kristuksessa Jeesuksessa olevia uusia luomuksia uuden liiton pappeja. Te olette pyhä papisto. Ymmärrä tämä asia, sielusi syvyyttä myöden, että Jumala teki sinusta uuden liiton papin. Ensimmäisen Pietarin kirjeen 2:10.
teostaakseni näitä sanoja tämän kirjan ihmeellisellä tekstillä. Luetaan 9 ja 10. Mutta te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuuskansa, julistaaksenne sen jaloja tekoja, joka on pimeydestä kutsunut teidät ihmeelliseen valkeuteensa, te jotka ennen ette olleet kansa. Mutta nyt olette Jumalan kansa, jotka ennen ette olleet armahdetut, mutta nyt olette armahdetut. Minkä tähden nyt? Sen tähden, että te olette uusia luomuksia. Sen tähden, että Jumalan armotyö on tapahtunut teissä. Te olette Jumalan kansaa, syntyperäisiä uuden liiton pappeja, katoamattomasta siemenestä syntyneitä. Te olette sitä nyt. Pidä kiinni tästä, että sinä olet Jumalan kansan jäsen ja sinä olet armahdettu. Riehukoot maailman myrskyt. Petollinen sydämesi nostattakoon menneisyydestä esiisien ajoilta olleita perintötekijöiden hyökylaineita. Sinä kuulut Jumalan kansaan kaikista myrskyistä huolimatta, joka olet syntynyt uudeksi luomukseksi. Ja koska sinä olet tässä kansassa, niin sinuun pätee sama asia, mikä sinun Herraasikin Jeesukseen Kristukseen hebrealaiskirjeessä. Sen 7. luvussa puhutaan tästä valtaisasta asiasta sanoen tällaisilla sanoilla, jakeesta 14 eteenpäin. Onhan tunnettu, että meidän Herramme on noussut Juudasta, joka sukukunnan pappeudesta Mooses ei ole mitään puhunut. Ei sinunkaan pappeudestasi kukaan ole mitään tiennyt ennen kuin synnit tähän pappissäätyyn. Sinä saatoit olla kadulla tai kapakassa. Tai oman itsesi parannuspuuhissa. Missä lienet ollut, mutta ei sinun pappeudestasi kukaan mitään tiennyt. Mutta nyt tietää. Mutta tunnustavatko, se on toinen juttu, sillä tässä nyt selvennetään seuraavassa jakeessa hebrealaiskirjeen 7:15 näin. Ja tämä käy vielä paljon selvemmäksi. Huomaa, että asian täytyy käydä selvemmäksi. Jos se nyt on selvä sinulla, niin se selvenee. Tälläkin tunnilla selvenee jotakin. Minäkin toivon, että minunkin hatarassa päässäni selvenee jotakin, sillä kun minä huomaan sellaisia, jotka oikein innokkaasti silmä kiiltäen ottavat tämän sanan vastaan, niin heidän intonsa tarttuu minuun ja minullekin selviää enemmän kuin mitä tiesin tullessani Kiveriön katua alaspäin. Olen usein tällä paikalla huomannut, että täällä viisastuu. Kun saa itsestään niin paljon irti, että uskaltaa lähteä ovesta ulos ja vaikka hiljalleen puhua kielellä tai valittaa Jumalan puoleen, että on kaikenlaisia saarnamiehiä. Mutta armahda meitä. Aina selkenee, kun tänne asti uskaltaa. Ja tämä käy vielä paljon selvemmäksi, kun on se toinen pappi Melkiseedekin kaltainen. Minkälainen pappi tämä oli? Sillä hänestä todistetaan, sinä olet pappi iankaikkisesti Melkiseedekin järjestyksen mukaan. Siis meidän ylimmäinen pappimme ja kaikki alipapitkin ovat Melkiseedekin järjestyksen mukaan. He eivät ole sitä oikeaa maallista pappissukua. Sillä ei meidän Herrammekaan ollut. Hän oli Juudasta eikä sen heimon pappeudesta kukaan puhunut mitään. Se ei ollut tunnettua sen heimon pappeus ihmisten keskuudessa. Mutta hän sanoo Melkiseedekin järjestyksen mukaan. Ja sitä ennen, 16. hän sanoi, joka ei ole siksi tullut lihallisen käskyn lain mukaan, vaan katoamattoman elämän voimasta. Tässä on taas se tämä sääntö, joka tämän säännön mukaan vaeltaa. Uusi luomus. Pappi katoamattoman elämän voimasta. Ei tutkintojen perusteella pappi. Ei sen perusteella, että olisi niin viisas, että osaisi papilliset rituaalit toimittaa, vaan pappi katoamattoman elämän voimasta. Sinä olet pappi, niin kuin Jeesus Melkiseedekin järjestyksen mukaan katoamattoman elämän voimasta. Ja koska sinä olet isästä Jumalasta syntynyt, niin hän ei häpeä tunnustaa sinua veljekseen ja sisarekseen, koska sinä olet samaa perhettä. Olet samalla tavalla pappi kuin sinun mestarisikin katoamattoman elämän voimasta. Ja kun ajatellaan katoamatonta elämän voimaa, alkuvoimaa, jolla Jumala loi taivaan ja maan tyhjästä,
Ja on ihme, ettei sinun papin virkasi tule suoritettua. Kun sinä olet katoamattoman elämän voimasta pappi. Jumalan katoamattoman elämän voimasta. Ei siis ihme, kun tämä verellä ostettu pappiskansa, joka on hengestä syntynyt, kun se mainitsee ylimmäisen papin nimen, joka Melkiseedekin järjestyksen mukaan tuli, ei, sillä tavalla papiksi, että se ei sopinut sen aikaisten vallanpitäjien kaavioihin ollenkaan, kun me mainitsemme tämän valtaisan nimen, niin helvetin portit vapisevat ja pahat henget pakenevat huutaen. He tuntevat tämän ihmeellisen uuden liiton papin, joka uhrasi itsensä ristinpuun päällä sovintouhrina. He tuntevat tämän elämän Herran, jota kuolema ei voinut pitää, jonka tuonela sylkäisi kolmantena päivänä kidastaan, koska ei ollut mitään, mitä miehessä pitää, kun hän ei ollut tehnyt syntiä. Pimeyden valta tuntee tämän ylimmäisen papin. Ja kun sinä olet hänessä ja olet samaa pappissukua, niin pimeyden valta sinun kauttasi lausutun Kristusnimen edessä pakenee. Vastustakaa perkele, että niin hän teistä pakenee. Me kiitämme Jumalaa, että on tämän kaltainen ihmeellinen uusi olotila, uusien luomuksien olotila. Mutta Paavali vielä vähän jatkaa tässä galattalaiskirjeessä, minäkin vielä jollakin sanalla jatkan. Sillä puhuessaan nyt tästä uudesta luomuksesta ja uuden luomuksen säännöstä, jota olen vähän laveahkosti tässä esitellyt teille, vaikka se sietäisi kokonaisen viikon esityksen. Asia on kyllä sen arvoinen, eikä koskaan meillä ole riittävästi aikaa, me joudumme lähtemään tästä ajasta kesken pois, kaikki, jokikinen. Vaikka ihminen olisi uskossa 70 vuotta, niin kesken jäi tämän kirjan tutkiminen. Hän sanoo sitten jakeessa 17 galattalaiskirjeessä, älköön tästedes kukaan minulle vaivoja tuottako, sillä minä kannan Jeesuksen arvet ruumiissani. Tämä uuden liiton ihmeellinen opettaja, hän vaivautui sielussaan. Hän oli käynyt niin monien kurssien ja niin monien asioiden kautta, että hän toivoi, että kun nämä galattalaiset nyt järkiintyisivät sen verran tässä opissa, ettei ne enää minua vaivaa kaikenlaisilla ympärileikkausharrastuksilla. Niin siinä esiintyi sitten taas inhimillinen Paavali, että kun nyt olen näin perusteellisesti asian käsitellyt, niin jättäkööt minut rauhaan. Ja hän vetosi sitten, että hän haluaa tällaisen rauhan sielullensa sen tähden, että hänellä on Kristuksen arvet ruumiissaan. Tämä voi joistakin tuntua oudolta. Nythän me kuulemme ihmeellisiä tarinoita, kuinka joissakin on Kristuksen arvet näkyvissä, kun he eläytyvät näihin asioihin, mutta ajattelen, että ei Paavali mitään sellaisia naulanjälkiä tarkoittanut, että niitä jossakin näkyisi. Hän puhui asiasta, josta hän oli puhunut ennenkin. Toisen korintolaiskirjeen 11. luvussa hän esittelee kaikkea sitä, mitä hän oli kokenut. Jakeessa 24, kun hän puhui asiasta, ja jakeessa 25 tätä 11. lukua, niin hän puhuu tällaisia kokemuksia. Juutalaisilta olen viidesti saanut 40 lyöntiä yhtä vaille. Kolmesti olen saanut raippoja, kerran minua kivitettiin, kolmesti olen joutunut haaksirikkoon, vuorokauden olen meressä ajelehtinut. Hänellä oli arvet Kristuksen Jeesuksen todistajana, häntä oli raipoilla lyöty, yhtä lyöntiä vaille 40 kertaa. Ja häntä oli kivitetty, hänellä oli ruumiissaan arpia ja jälkiä, hän sanoi, että nämä ovat Kristuksen arvet hänen ruumiissaan. Hän tahtoi sanoa, että olen tässä vaivaa nähnyt, olen tässä matkustellut, niin nyt minä toivon, että te galattalaiset, jotka menitte älyttömyyteen, annoitte valheopettajien itsenne pöllyttää ja viedä teiltä kaiken hengen vapauden ja hengen voiman, niin jättäkää nyt vanha Paavali rauhaan, sillä on ennestäänkin jo niin paljon pinnassa arpia, että jättäkää sisäinen rauhaan. Koska hänellä oli tuskallista nähdä, että nämä hänen rakkaat hengelliset lapsensa, jotka hän oli synnyttänyt, ne piti uudestaan kivulla synnyttää, kun ne eksyivät laintekojen tielle. Minä sanoin, että nyt olisi aika, että tehtäisiin sellainen sopimus, että te enää tällaisia temppuja tee. Puhukoon hän meille nämä sanansa myöskin, sillä me olemme myöskin aika temppuilijoita tässä uskonvaelluksessa. Sanokoon hän meille nämä sanansa myöskin, että nyt on aika elää armosta, ei enää aiheuttaa harmia hänelle, joka meidän tähtemme kantoi raskaan ristin häpeästä välittämättä ja otti pois kirouksen,
Minkä tähden siis enää ikään kuin uudelleen hänet ristiin naulitsisimme ja sanoisimme, että ei se riitä, me paikkaamme sinun töitäsi. Ajattelen, että apostolilla oli jonkinlaista syytä tässä vähän esittää toivomus, olkoonkin, että sitä ei voida nyt sanoa erikoiksi hengenvoimaksi, mutta se oli tuollainen kainonlaatuinen toivomus, että älkää enää aiheuttako vaivaa tässä asiassa. Mutta sitten hän pani loppuun jotakin sellaista, jonka hän tiesi varmalla tarvittavan, niin hänen itsensä kohdalla kuin kaikkien muidenkin, niin hän pani loppukaneetia tervehdyksen ja sanoi, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo olkoon teidän henkenne kanssa, veljet, ja pani aamenen perään. Olisi ollutkin surkeaa, jos hän olisi jättänyt ilman tätä viimeistä toivotusta. Sillä hän tahtoi toivottaa armoa, hän ymmärsi, että tämä systeemi ei pelaa ilman armoa. Mutta nyt hän toivotti tätä armoa 3 kertaa, ensinnä Herralta, sitten Jeesukselta ja sitten Kristukselta. Pani tähän järjestykseen meidän siunatun Herramme armonimet. Ensin hän sanoi Herralta, koska hän tahtoi sanoa, että nyt on kysymyksessä ei tavallinen Herra, vaan Herra, jolla on valta maassa ja taivaassa. Hän tahtoi rakentaa näiden ihmisten uskon siihen Herrauteen, joka Kristuksella on, hänen ylösnousemisensa jälkeen, kun hänellä on valta maassa ja taivaassa. Hän tahtoi heidän kiinnittävän katseensa Jeesukseen, jolla on valta, ettei he tuijottaisi itsensä, vaikka kohta ovatkin uusia luomuksia. Niin kuin olen sanonut, toistuvasti sanon nyt, että on vaarallista tuijottaa tänne päin, vilkaista vähän noin, ikään kuin muistin virkistämiseksi, mutta jälleen taas äkkiä katsoa häneen, joka on Herra. Herran armo. Siinä on valtaisa voiman tuntu, kun on armo sellaiselta Herralta, jolla on valta maassa ja taivaassa. Mutta sitten hän otti Jeesuksen tähän lisäksi. Jeesushan merkitsee vapahtaja. Sinun on pantava hänen nimekseen Jeesus, sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistään. On mahdollista, että tämän apostolin mielessä oli, että jos näillä on vain armo Herralta, niin ne eivät vielä ole oikein tyytyväisiä, kun ne ovat eksyväisiä, niin monella tavalla unohtavaisia, niin pannaan vapahtajan nimi siihen vielä, että he muistavat, että tämä on uskovaistenkin vapahtaja. Että jos sattuisi sellainen lankeaminen taas pois armosta, niin luottakoot kuitenkin vapahtajaan, etteivät menehdy sitten siinä tyhmyydessään. Minä olen mieltynyt tähän keskimmäiseen nimeen, että on armo myöskin vapahtajalta eikä vain Herralta. Mutta sitten hän lisäsi tähän 3. armonimen, joka on Kristus, Messias, armo Kristukselta, Messialta. Minkä tähden? Koska tässä Messiaan armossa on toivo. Usko ilman toivoa on siivetön lintu. Ei se lennä mihinkään. Usko vaatii ehdottomasti toivon siivet, sitten se näkee valtavan kauaksi. Näkee messiaaniseen valtakuntaan. Ja vieläpä netkin, jotka ovat hidasoppisia ja aina palaavat siihen vanhan luonnon järjestykseen, niin kun he näkevät selvästi tämän ihmeellisen Kristuksen armon, Messiaan armon, niin he saavat ikään kuin uutta voimaa, että no kyllä se tästä lopulta kuitenkin selviää. Sitten hän vastipani aamenen tänne perään. Voi mikä ihmeellinen valtaisa asia, että on armo Herralta, on armo vapahtajalta ja on armo Kristukselta, Messiaalta. Jatkakaamme tämän armon ympäröiminä. Tämän hienompaa matkatapaa ei ole olemassakaan, eikä ihanampaa päämäärää, eikä myöskään maineikkaampaa ja kauniimpaa valtiasta kuin meidän Herramme Jeesus Kristus. Aamen.